Olli-Pekka Ojansivu kuuluu kesän maailmanliigaan valmistautuvan lentopallomaajoukkueen luottopelaajiin. Viime talvena mykoplasmasta kärsinyt lelu on vihdoin kunnossa. Kuortanen viimeistelyleirillä pallo sai kyytiä kuin parhaina päivinä. Lelu onkin maajoukkueen ringin kokeneimpiin kuuluva pelaaja, joka on innoissaan nuorentuneen maajoukkueen esityksistä. Miltä tämä ryhmä tuntuu? No into on ainakin, että nuori äijä ja ensi kertaa mukana, niin into ja kovaa yrittämistä, että se on hieno. Hieno asia, totta kai ollaan niillä, mitkä on aikaisemmin ollut mukana yritetty, mutta huomaa sitä, että kun ekaa kertaa, niin kyllä riittää intoa meillekin. Niin sä oot sitten sieltä kokeneemmasta päästä. Mitä semmoisia asioita on, mitä sä voit näille nuorille kavereille tavallaan tuoda, ettei tekisi samoja virheitä kuin mitä ehkä sä joskus aikanaan, kun tulit maajoukkueeseen? No en mä niitä sillä lailla hirveästi neuvo, että mä oon kuitenkin se joukkueen jutun kertoja, niin koitan pitää sen niin kuin meiningin rentona ja sitten tehdä niille taas kotoseksi sen tulemisen, ettei ole semmoista kynnystä eikä tarvitse jännittää mitään täällä olemista. Niin se on ehkä se mun hommani. Maailmanliigaan valmistautuva ryhmäleiri eli Kuortaneen Olympic Training Centerissä viimeistelemässä kuvioita toukokuun lopun Hollanti-maaotteluja varten. Tulevat pelit motivoivat myös Ojansivua. No kyllä se on hyvä juttu, että varsinkin nyt kun itsellä on vaikea kausi alla ja ei ole pystynyt hirveästi pelaamaan eikä reenaa, niin se on itselle aika tärkeä asia. Ja viimeisistä peleistäkin on jo jonkun aikaa, eli varmasti tarvitaan just tämmöistä vähän kovempi tempoista harjoittelua. Kyllä, ja sitten pakko myöntää, niin oli aika rapakunnassa, kun tuli, niin nyt on hyvä lähettää itsensä kondikseen. Ojansivu voitti taas Kokkolan tiikereissä Suomen mestaruuden, mutta se mestaruus jäi toistaiseksi hänen osaltaan viimeiseksi, sillä mies palaa taas ulkomaan ammattilaiskentille. Joko tuleva seura on varmistunut? Kuhina on. Hyvä kuhina. Todennäköisesti kuitenkin ulkomailla. Todennäköisesti joo. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitoksia.